Villessä on erilaisia kysymystehtäviä. Tässä opetusvideossa käydään esimerkinomaisesti läpi 3 erilaista kysymystyyppiä. Monivalinta, jossa on yksi oikea vastaus, monivalinta, jossa oikea vastaus koostuu useasta vastausvaihtoehdosta, ja 3. avokenttäkysymys. Kysymyksiä pitää tehdä järjestyksessä ensimmäisestä kysymyksestä eteenpäin. Aktiivisen kysymyksen painike on väriltään sininen. Aloitetaan tehtävän tekeminen painamalla ensimmäisen kysymyksen painiketta. Monivalintakysymyksen ikkunan ylimmällä rivillä lukee kysymyksen tyyppi. Sen alapuolella lukee itse kysymys ja tämän alla vastausvaihtoehdot. Valitaan tällä kertaa tarkoituksella väärä vastaus ja painetaan vastauspainiketta. Ville ilmoittaa väärästä vastauksesta. Palataan takaisin tehtävänäkymään painamalla Close Window-painiketta. Tehtävän tekemisen voi aloittaa uudestaan missä vaiheessa tahansa. Tämä tapahtuu painamalla Reset-painiketta. Avataan ensimmäinen kysymys ja vastataan siihen tällä kertaa oikein. Ville ilmoittaa oikeasta vastauksesta. Next question -painikkeella päästään seuraavaan kysymykseen. Toinen kysymys on monivalinta, jossa on useampi oikea vastausvaihtoehto, jotka kaikki pitää valita täysien pisteiden saamiseksi. Valitaan mielestämme oikeat vastaukset. Siirrytään seuraavaan kysymykseen valitsemalla Next question. Kolmas kysymys on tyypiltään avokysymys. Kysymyksen laatija päättää, onko vastauksen kirjoitusasulla väliä. Tässä tapauksessa ei ole. Suljetaan palauteruutu painamalla Close Window-painiketta. Viimeisen kysymyksen jälkeen aukeaa automaattisesti vastausten palautusruutu. Painamalla OK vastaukset tallentuvat automaattisesti järjestelmään. Tämän jälkeen Ville ilmoittaa tehtävän lopputuloksesta.